tämän pallon menetys siitä lopputuloksena. Nissilän vasemman jalan laukaus jää kuitenkin hieman ponnettomaksi. Ja yksi vuotiaalla hyökkäjä pelaajalla, joka pystyy myös pelaamaan sitten tuolla laidassa ja keskikentän puolella. Pidempää avausta haetaan jälleen tuonne laitaan. Erittäin hyvin myöskin toimii tämä ajatus Kagajama. Nyt löytyy Furuholm sieltä vasemmalta laidalta, saako jalkaa vapaaksi. Kätä sinne keskustaan ja ihmeellisten pomppujen kautta on pallo mennä jopa sisään, mutta jälleen kerran paitsi lippu nousee ja Chelman on tuossa tilanteessa paitsiossa. Huono haltuunotto siinä Paanaselta ja Kupsaa riiston aikaan. Haarala pelaa sinne Heinoselle. Ollaan jo siinä 16 tuntumilla. Haarala oikealla laukaus on tulinen ja menee kuitenkin sen verran kohti, että Moiselta saa tästä torjunnan aikaan. Tilanne jatkuu edelleen boksin sisällä. Hankala syöttö jälleen kerran tuo ja Paananen pääsee siihen väliin. Oikean jalan laukauskin lähtee, mutta rajaheittoa heittämään. Nuorista iästään huolimatta jo pitkä ura. Toista sataa peliä tuolla paikallisessa pääsarjassa. Varsinkin tuolla Suomen Cupin puolella erittäin hyviä otteita esitti. Nyt tulee sitten Uso Tsukuta hyvännäköinen pallo tuonne linjan taakse. Haarala boksin sisään. Saako sitä oikeaa jalkaa vapaaksi? Kaksi Inter-puolustajaa vastassa. Pieni syöttö sinne keskustaan. Heinosen laukaus, mutta kylläpä on komea tuo Moisanderin jalkatorjunta. Nyt on sitten tämän ottelun avausmaali enemmän kuin lähellä. Mainio pelaaminen siinä. Santeri Haaralalta, kun Boateng saa kuuletettua pelivälineen noin nätisti jalkoihin. Se viides kuukka. Boateng. Haarala tällä kertaa tulee tuonne oikealle vastaan. Palloa vastaan viides kuukka. Boksin nurkilla ollaan ja mikä laukaus lähtee nuorukaiselta tähän paikkaan. Kuopion palloseura 1-0 johtoon. Aksel Viideskuukin uran ensimmäisellä Veikkausliigamaalilla ja onpahan sitten ikimuistoinen tälli. Jaro Kasvatti painaa vaarattoman näköisestä tilanteesta pallon takanurkkaan. Henrik Moisander on täysin voimaton. Tästä nähdään vielä hidastuskuvista uudelleen tuo tilanne. Hyvä tuollainen yläkerran kolmikon kierrätys. Se luo tilaa sillä tavoin, että Haarala pelaa pallon Viideskuukille ja sittenpä puhuu oikea jalka melkoista kieltä. Terve! Ykkösessä 2022 maalia tehnyt Viideskuuk, joka tuli täksi kaudeksi Kuopion palloseuraan. Pientä lisämaustetta tuoda. Mulka Pilli soi, Kagajama keskityspallo. Hyvä näköisenä tulee sinne taka-alueelle. Graden nyrkkeineen välissä ja lopulta siellä Timo Furuholm ajaa liian aggressiivisesti tuohon palloon ja ainakaan suoraan ei pysty arvioimaan, että kummalle puolelle tuo pallo pelataan. No sehän pelataan totta kai lyhyenä, kun täällä makustellaan. Keskityspallo boksin sisään. Diego Tomas tolpassa käy! Furuholm pääsee purun tekemään. Erittäin hyvin rakennettu tilanne siinä Kuopion palloseuralta. Jopa. Ensimmäisiä kertoja pallossa. Pallon vasempaan laitaan. Haukio ja avaus osoitteet menee suoraan Toivo Mäelle. Onpa hankalan näköinen pallo sitten kohti Gradelia ja onpa ihmeellisiä vaikeuksia tuottaa itävaltalaismaalivaadille. Kiirettä pitää kuitenkin puolustuksessa ja tilanne ei vieläkään ole ohi. Toivo Mäki selvittää sitten. Kettingiltä hyvä kova syöttö Kagajamalle. Oikealta löytyy sitten tilaa. Oikean jalan keskityskin tulee. Hyvin on Kups puolustunut tässä välissä. Vahvempi jakso tällä hetkellä nyt sitten Interin. Japanilainen tuossa puolustu siinä edessä. Haukiojalle jää yllättävänkin paljon tilaa tuota keskitystä antaa. Hän myöskin sen tekee. Chelman yrittää tiputtaa vielä Furuholmille, mutta kokenut kärkipelaaja on paitsiossa tuossa tilanteessa. Ja näin nousee. Popovicin kautta alakertaan Kario. Hyvin löytyy sieltä. Pitkällä syötöllä Lukas Ranel tuolta linjan edestä vahvasti suojaa tällä kertaa Brassi palloa ja selkeästi näyttää kyllä ainakin tänne selostuskoppiin siltä, että Hämäläinen vetää hieman siinä kädellään tuossa paidasta, mutta Munukka näkee tilanteen toisin. Inter vapaa potkulla jatketaan tuon Rangelin niin sanotun, no voisiko sanoa munimisen jälkeen, eli tämän takia vihellettiin tuo vapaa potku. Chelmanilta hyvä pallo tuohon takaviistoon. Sanse ei ole aivan ereillä, Furuholm pääsee kokeilemaan tuosta pilkun tuntumasta, mutta hieman suuntautuu tuo ahtaaseen paikkaan, pelataan Haaralaa kohti tuota palloa. Rikkeitä siitä ei vihelletä, nyt tulee sitten kyllä Lukas Ranhel tulee kyynelpäinen sinne väliin. Ensimmäisenä oli kyllä tuo Ranhelille tuo kortti tulossa. Nyt siellä viuhuu sitten lappuja vähän joka suuntaan.
Nyt täytyy ihan tarkkailla, että vieläkö sieltä tulisi neljäs huoltoa. Viitto ollaan siellä paikalle samalla kun suut soivat puoleen ja toiseen. Muurien varten partavaarat jälleen laitettu, näin antaa Munukka luvan tähän vapaapotkuun. Hyvännäköinen pallo tuleekin Furuholmia kohti palloja edelleen elämään siihen boksin sisään, kun puolustus pääsee purun tekemään. Edelleen säilyy paine kuitenkin tuolla kentapaitojen päässä. Hyvä harautus Ojalalta. Taka-alueelle tuleva pallo Tomas ensimmäisenä välissä ja lopulta siinä taitaa lippu olla pystyssä tuolla kulmalipun tuntumassa ja näin siitä vihelletään lopulta paitsio. Melkoinen Kagajama. Matias Ojala kovaa tulee jälleen vaaten tilanteeseen ja hallitsee kyllä tuota keskikenttää näissä kaksin kamppailussa mielimäärin tällä hetkellä. Erittäin hyvä syöttö siihen Joran Sebanille. Sebanin kääntö on hyvän näköinen. Haarala nokikkaa Moisanderin kanssa. Vasemman jalan laukaus, mutta menee metrin verran Moisanderin maalin yli. Kaikki nuo kulmat, mitkä ovat tuolta tulleet, niin samaan paikkaan suurin piirtein tulleet. Kakajama pelaa palloa uudestaan boksiin. Ups-puolustus on tässä välissä ja nyt on sitten tuulen nopea Usotsuku nokikkaa Moisanderin kanssa. Onko tässä tämän ottelun ratkaisu? Usotsuku harhauttaa Moisanderin ja ei laita palloa maaliin. Tolppaan osuu. Siinä on nigerialaispuolustajalla erinomainen mahdollisuus iskiä uran ensimmäinen Veikkausliiga maali. 95 päälle. Näiden pienten sattumusten myötä Moisanderin pitkä pallo. Tomas ensimmäisenä välissä. Purku jää suoraan Selmanille boksin sisään. Ahdasta on. Kääntö tulee vielä boksiin. Lopulta siinä hieman onnekkaastikin. Pallo tippuu suoraan Kreidelin näppeihin ja näin selviää keltapaidat tästä. Tässä vielä hidastettuna tuo tilanne uudemman kerran. Germanilta hyvä voimakas kääntö ja jotenkin siinä Ketting ei ihan ehdi reagoida tuohon palloon. Lantiot ei ole tarpeeksi rasvassa. Nyt sitten Rangel saa tuon pallon ja oikean jalan laukaus menee suoraan keskelle. Näin ollen Moisander torjuu. Tämä pelihättä saisi jatkua vielä vartin verran ainakin, jos näin paljon tulee tilanteita molempiin päihin. Tässä vielä huonosti lukee Nurmi tuon avauksen. Maalipotkuksi tuo pallo ja näin vihettää Antti Munukka lopulta tämän kamppailun päättyneeksi. Melkoinen jännitysnäytelmähän tästä lopulta saatiin vielä viimeisille minuuteille. Axel Widjeskog, tämän ottelun sankari, karmea pommi tuosta 16 rajalta. Se jää ottelun ainokaiseksi.